Tervetuloa mukaan Sohvala-ohjelmaan. Tänään minulla on ilo pitää vieraanani Susanna Kokkosta, joka on holokaust-tutkija ja monelle suomalaiselle varmasti tuttu. Tervetuloa, Susanna. Kiitos. Hienoa, että pääsit tänne mukaan. Kiitos paljon. Mitä päivääsi tänään kuuluu? No tänäänhän on ihana aurinkoinen kevätpäivä ja mä ihailen niitä pieniä kukkia, että vaikka vielä on kylmiä öitä tulossa, niin ne uskaltavat silti tulla esiin sieltä maan läpi ja näyttää sen kauneutensa meille ja me saadaan ihailla. Tämä on itse asiassa jo toinen kerta, kun me tapaamme. Ensimmäinen kerta oli eksoottisemmissa merkeissä. Kyllä. Ja se tapahtui Ruandassa. Kyllä. Ollessani Ruandassa vierailulla ja laulua opettamassa ja sitten sinne Vainojen museoon lähdettiin käymään. Ja mitä näenkään siellä Susanna Kokkosen, jonka olin nähnyt aikaisemmin vaan valokuvissa. Ja siellä sinä ihan selvästi seisoit ja ilmi elävänä ja niin sitten siinä tutustuttiin ihan ensimmäistä kertaa. Kyllä, ja se oli, täytyy sanoa, että se Ruandan kansanmurha, kun siitä on niin vähän aikaa, niin se oli todella järkyttävä kokemus niin kuin nähdä se muistomerkki ja tietää, että ihan siinä samalla alueella oli sellainen joukkohauta. Ja niin kuin tämä koko Kigalin kaupunki tavallaan oli osa sitä, mitä tapahtui. Että se oli hyvin sellainen puhutteleva kokemus. Eli vaikka tunnemme sinut hyvin pitkälti täällä Suomessa juuri Israeliin liittyvistä kysymyksistä ja holokaust-asioista, niin olet saanut myöskin matkustaa paljon Afrikassa ja muissakin maissa. Joo, eli mä itse asiassa niin Yad Vashemissa, eli siellä Jerusalemissa holokaustin museossa, niin siellä ollessani tutustuin afrikkalaisiin pastoreihin. He tulivat sinne opiskelemaan Yad Vashemiin myös Ruandasta, mutta myös muualta. Ja sitten he kutsuivat mut sinne puhumaan ja opettamaan niin kuin nimenomaan näistä juutalaisuuteen ja tähän holokaustiin liittyvistä asioista. Ja sitä kautta tuli sellainen yhteys Afrikkaan. Ja itse asiassa niin nämä Afrikan matkat on ollut tosi merkittäviä, että siinä maan osassa on jotain mun mielestä hyvin erityistä. Ja sanoisiko, että niiden ihmisten niin kuin sellainen ilo, vaikka ne olosuhteet voivat olla hyvinkin huonot, ainakin meidän mittapuulla, niin se on puhutellut mua jotenkin todella, todella paljon. Olet taustaltasi historian tutkija. Miten tämä holokaust, joka on niin raskas asia ihmiselle käsittää, niin miten se tuli sinun tiellesi ja miten holokaust alkoi kiinnostaa? Niin, no ajatellaan silleen, että tavallaan niin kuin maailman historiassa on joitakin sellaisia hyvin isoja tapahtumia, joista me voitaisiin ajatella, että ne on jotenkin muuttanut sen tavallaan sen olemassa olevan maailman, niin vaikka ensimmäinen ja toinen maailmansota ovat hyvin isoja, hyvin merkittäviä tapahtumia. Mutta sitten holokausti niin kuin yksittäisenä kansanmurhana, niin pelkästään se, että se tapahtuu Euroopassa ja se tapahtuu aika äskettäin ja sivistysvaltion toimesta hyvin teollisuusmaisella tavalla. Ja sitten se uhrien valtavan suuri määrä. Ja se valtava dokumentointi, eli me voidaan vetää sieltä niitä tietoja, me voidaan katsoa niitä asiakirjoja tai ihmisten kirjeitä tai päiväkirjoja. Tai meillä on niin kuin hyvin runsas aineisto. Ja tavallaan nyt kun me on esimerkiksi Ruandasta puhuttu, niin ruandalaiset sen jälkeen, mitä tapahtui Ruandassa, niin he tulivat sinne Yad Vashemiin, Jerusalemiin kysymään, millä tavalla me voidaan tästä asiasta puhua. Eli tämä holokausti on tavallaan niin kuin sellainen melkein niin kuin malli, että miten käsitellään tällaisia tapahtumia. Ja mä itse niin kuin olen aina ollut varmaan siitä kiinnostunut ihan siitä asti, kun olen osannut lukea. Mutta niin kuin
sitten ihan sellaiselta tutkimukselliselta kannalta, niin vaikka sitä on tutkittu tavallaan paljon, niin vieläkin on hyvin paljon uutta ja sellaista, mitä voi löytää. Eli mikä on toimintaympäristösi? Asutko täällä Suomessa ja toimit yliopistossa ja ilmeisesti pitkiäkin aikoja välillä on tullut Israelissa vietettyä? Joo, eli mähän olen tosiaan asunut Israelissa yli 20 vuotta, että mun akateeminen tutkimus, mun väitöskirja on hebrealaisesta yliopistosta ja tavallaan mun nimenomaan tähän aiheeseen liittyvä työkokemus on sitten sieltä Yad Vashemista, joka on maailman vanhin tällainen holokaustimuseo ja koulutuskeskus. Mutta nyt tällä hetkellä niin vuodesta 2019 mä itse asiassa olen matkustanut ympäri maailmaa niin kuin eri järjestöjen ja tällaisten kirkkojen tai erilaisten niin kuin toimijoiden kutsumana ja sitten olen heidän toiveidensa mukaan tavallaan opettanut näistä aiheista ja myös puhunut paljon kristittyihin kohdistuvasta vainosta, koska antisemitismi kasvaa, mutta myös kristittyihin kohdistuva vaino kasvaa. Mutta sitten nyt kun tämä koronaepidemia tuli, niin tämä kaikki on tapahtunut etänä ja sen lisäksi olen opettanut täällä Suomessa esimerkiksi kesäyliopistossa ja niin kuin muita tällaisia kursseja. Se on mielenkiintoista. Mm. Miten, kun olet jo nuoresta pitäen tämä asia on kiinnostanut, niin opiskelujen myötä ilmeisesti tuli sitten näitä mahdollisuuksia hakeutua Jerusalemiin yliopistoon opiskelemaan? Ja joo, mulla oli Thanks to Scandinavia-järjestön stipendi, eli Thanks to Scandinavia on nimenomaan skandinaaveille myönnettävä apuraha, ja se perustuu tähän Tanskan toimintaan toisen maailmansodan aikana, eli Tanskahan pelasti käytännössä koko juutalaisväestönsä, niin sen tähden on tällainen rahasto, joka myöntää näitä stipendejä. Niin sillä tavalla mä niin kuin alun perin sinne menin, ja sitten kun mä olin jo siellä, niin sitten tietysti vielä selveni, että mitä tutkimusta mä tekisin tarkalleen ottaen ja muut sellaiset asiat. No nyt tämä holokaust ja antisemitismiin liittyvät kysymykset on suuria kysymyksiä ja suuria asioita, niitä on vaikea kiteyttää. Mutta jos jollain lailla koittaisit jotain keskeisiä havaintoja tuoda esiin yhteiskunnan muuttumisesta ennen toista maailmansotaa ja minkälaisia yhteiskunnallisia muutoksia ja valtavirtoja on ollut ja minkälaisia asioita näet, että kehittyi ennen kuin Hitler pääsi valtaan ja kaikki tämä tapahtui. Niin, eli tavallaan niin kun, jos me ajatellaan ihan tätä, niin kun me puhutaan tästä ensimmäisen ja toisen maailmansodan välisestä ajasta, niin tavallaan mikä tekee siitä hirveän mielenkiintoisen on se, että on ihan niin kuin jossain yhteiskunnassa voisi saman aikaan olla kaksi tällaista trendiä, jotka ovat niin kuin täysin vastakkaisia toisilleen, mutta yhtä aikaa kasvavat. Eli tässä me nähdään, että juutalaisten asema on parantunut. He ovat mukana Weimarin tämän tasavallan hallituksessa. He luovat sen perustuslain ja niin kuin ovat hyvin näkyvillä paikoilla yhteiskunnassa tässä vaiheessa. Mutta sitten samaan aikaan Saksassa on hyvin paljon tällaisia hyvin juutalaisvastaisia liikkeitä. On esimerkiksi tällaisia lomakeskuksia, joihin juutalaisilta on pääsy kielletty. Tällainen niin kuin juutalaisvastaisuus se kasvaa hyvin voimakkaana. Eli nämä kaksi, ne niin kuin kasvavat yhtä aikaa, mikä on tavallaan hyvin hämmästyttävää. Ja sitten kun natsipuolue on perustettu tämän ensimmäisen maailmansodan häviön niin kuin jälkimainingeissa, niin aluksihan se ei ole mitenkään niin kuin varteen otettava puolue. Ei kukaan ajattele, että tästä tulee meille iso uhka tai mitään sellaista. Vaan tavallaan tämä kurjistuminen ja tämä talouden myrskyt ja kaikki tämä niin kuin johtaa siihen pisteeseen, että ennen vuotta 29, kun 29 tapahtuu tämä Wall Street crash, eli koko maailman talous romahtaa,
niin siihen asti natsipuolueella menee huonosti. Mm. Mutta tämä Wall Street Crash, niin se mahdollistaa sen, että natsipuolueesta alkaa tulla iso ja merkittävä puolue, jota ihmiset äänestää. Ja tämä demokraattinen prosessi on niin kuin tärkeä, että mihin se ääni annetaan, se on hyvin tärkeä, koska me nähdään tässä, että demokratia auttaa natsipuolueen nousua valtaan, mutta mä haluan tässä painottaa sitä, että samanaikaisesti se ei ole ihan pelkästään näin, koska heillä on väkivaltakoneisto käytössä. Jos sä olet kommunisti, jos sä ilmaiset avointa oppositiota natsi-ideologialle, niin on keinoja, joilla sut voidaan vaientaa. Eli tämä niin kun katuväkivalta on alusta asti iso osa tämän puolueen tällaista toimintamallia ja ihmisten niin kun pelottelu. Ja sitten mä haluan sanoa vielä tästä näistä muutoksista, niin kun tullaan sinne vuoteen 1933, niin on tavallaan monta sellaista keinoa, miten niin kun yhteiskuntaa muutetaan, niin propaganda on yksi. Eli on valtava tällainen propaganda, joka on juutalaisvastainen, mutta sitten toisaalta se kohdistuu siihen, että Hitler pystyy nostamaan sen talouden, että natsipuolueella on ratkaisu niihin ongelmiin, mitä yhteiskunnassa on ja niin edelleen. Ja sellainen ikään kuin sellaisen kostonhalun lietsominen. On hävitty ensimmäinen maailmansota, mutta tälle asialle tullaan tekemään jotain. Ja samaan aikaan sitten lainsäädäntö, niin oikeastaan meidän pitää aina tarkkailla lainsäädäntöä, koska lainsäädäntöhän on kuitenkin se kaikkein vahvin keino, millä yhteiskuntaa voidaan muokata. Sitten on salainen poliisi, kansalaisiin kohdistuu sellaista mielivaltaa ja keskitysleirithän perustetaan hyvin nopeasti. Eli se yhteiskunnallinen muutos 30-luvulla on niin kuin hyvin nopea, mutta samalla jokainen muutos, jokainen askel on mahdollisuus reagoida. Ja tämä on se, mikä meidän täytyisi aina niin kuin tavallaan jokaisen yhteiskunnan niin kuin ikään kuin pitää mielessä. Tähän on aika tärkeä asia. Jokainen askel on mahdollisuus reagoida. Voidaan vetää se tähän päivään ja niihin yhteiskunnallisiin muutoksiin, joita parhaillaan tapahtuu. Kyllä. Suomessa ja muualla maailmassa. Behold.
miten tulkitset sananvapauden ja demokratian tilaa tämän päivän Suomessa? No mä hetkeksi vielä palaisin tuohon 30-lukuun sen verran, että niin kun tapahtuu näitä muutoksia ja on tämä väkivallan uhka ja niin kun tällainen ikään kuin valtion terrorismi, joka kohdistuu kansalaisiin, niin kansalaisethan alkavat sensuroimaan itse itseään. Kenenkään ei tarvitse sulle tulla kertomaan, mitä sä et voi sanoa, kun on tiettyjä asioita, joita vaistotaan ja tiedetään. Ja on ilmiantajia, monenlaista sellaista, mitä meidän on ehkä vaikea ymmärtää. Ja sitten toisaalta tämä on ehkä sellainen asia, mikä myös on tärkeä meille, että kun ihmisillä, miten he voivat niin kuin reagoida tässä tilanteessa, niin sen itsesensuurin lisäksi, niin sodan jälkeen saksalaiset intellektuellit, niin he puhuvat tällaisesta kuin sisäinen maanpakolaisuus. Eli me voidaan tavallaan vetäytyä siihen meidän oman perheen tai oman yhteisön suojaan. Ja me voidaan siellä niin kuin harjoittaa kulttuuria tai voidaan niin kuin olla, mutta me vältetään tekemästä mitään, mikä millään tavalla niin kuin heijastuisi sinne ulkopuolelle tai aiheuttaisi meille hankaluuksia. Mm. Ja nyt jos me ajatellaan, että meillä on niin kuin käynnissä mun mielestä parhaillaan semmoinen keskustelu, joka liittyy nimenomaan sananvapauteen ja sivuaa myös uskonnonvapautta, niin tämä on niin kuin tämä, tavallaan tällainen itsesensuuri on mun mielestä jo olemassa, että niin kun jopa meidän suurimmat sanomalehdet välttävät puhumasta asioista sellaisilla termeillä, jotka eivät enää ole hyväksyttäviä. Ja se tavallaan se kysymys on, että kuka päättää sen, mikä keskustelu on hyväksyttävää. Eli kun me puhutaan vaikka tällainen käsite kuin vihapuhe, jota toistetaan nyt todella usein, mutta kukaan ei pysty määrittelemään vihapuhetta. Mitä se vihapuhe on? Ja kuka viime kädessä, jos on laki, joka liittyy vihapuheeseen, niin kuka määrittelee sen vihapuheen? Ja totta kai meillä on niin kuin itsellämme tietynlainen sellainen kontrolli, että me ei ehkä sanota kaikkea, mitä me ajatellaan, ja se on varmaan hyvä asia. mutta niin kuin, se on vaarallista, jos meille annetaan ikään kuin sellainen kehys, minkä sisällä me saadaan puhua, mutta sitä kehystä ei, kun se on niin abstrakti se käsite, niin sitä ei niin kuin pystytä määrittelemään, että mistä on kysymys. Niin mä ajattelen sillä tavalla, että ehkä sananvapaus on jo vaarantunut, koska siinä vaiheessa, kun on itsesensuuri tai vaikka lehdistö, johon ei kohdistu sensuuria, pyrkii itse sensuroimaan itseään, niin silloinhan on jo olemassa sellainen niin kuin sananvapauteen kohdistuva uhka. Aivan. Tämä on ollut paljon esillä ja varmasti jo monet ihmiset tätä jollain lailla ovat ajatelleet ja pohtineet, että missä mennään Suomessa. Missä näet niitä mahdollisuuksia kääntää hyvään suuntaan tätä kehitystä ja toimia niin, että se ei pääse huonompaan suuntaan tämä itsesensuuri kehittymään? No siis mehän ollaan niin kuin demokraattinen avoin yhteiskunta ja tavallaan niin kuin meidän ei ole niin kuin pakko luovuttaa meidän oikeuksia ja meidän ei ole pakko alistua mihinkään itsesensuuriin. Sellaista pakkoa ei vielä ainakaan toistaiseksi ole olemassa. Meillä on esimerkiksi kristillinen media, joka toimii avoimesti ja joka saa julistaa ja saa esittää niin kuin niitä näkemyksiä, joita sieltä halutaan esittää, niin mun mielestä meillä on paljon niin kuin sellaista voimavaraa, mikä on olemassa, mutta mun mielestä meidän pitäisi niin kuin tavallaan tuoda kristinusko tavallaan takaisin niin kuin siihen julkiseen keskusteluun, että se olisi yksi niin kuin hyvä tällainen aatepohja mukana niiden muiden rinnalla, ja jolta perustalta voidaan keskustella. Ja monessa Euroopan maissa on tällä tavalla, että ei uskontoa tarvitse siirtää niin kuin pois julkiselta areenalta, vaan se on iso osa ihmisten elämää.
ja sen pitää niin kuin näkyä ja sen pitää voida olla pohja keskustelulle. Jotenkin suomalaiseen kulttuuriin on liittynyt niin paljon sellaista, että siitä uskonnosta, että se on se henkilökohtainen asia ja usko Jumalaan on henkilökohtainen asia. Ei kaikissa kulttuureissa välttämättä ole näin kuin meillä täällä Suomessa. Niin ja sitten siinä on se, että ehkä ei ole sitä täysin ymmärretty, että miten pitkälle meidän yhteiskunta on rakennettu tämän meidän tällaisen juutalaiskristillisen arvopohjan perustalle. Ja se vaikuttaa meidän kulttuurissa hyvin monin eri tavoin ja on vaikuttanut nimenomaan hyvissä asioissa. Eli niin kuin tavallaan niin kuin on yksi asia on tällainen niin kuin uskosuhde Jumalaan, mutta sitten lisäksi on sellainen tavallaan meidän koko kansan ja maan kristillinen perintö, joka jollain tavalla on myös nyt mun mielestä uhattuna. Nämä on mielenkiintoisia suuria kysymyksiä. Miten haluat itse toimia tässä tai miten näet oman roolisi näiden asioiden äärellä tulevaisuudessa? No mä oon kyllä tosi paljon niin kuin opettanut näistä asioista, että mä oon niin kuin pitänyt niitä aina yllä siellä minne, mutta on kutsuttu puhumaan ja mielelläni puhun ja opetan. Ja niin kuin nimenomaan sen tavallaan sen historian kautta voi peilata tätä meidän omaa aikaa ja se historiahan ei ole hirveän kaukaista. Mutta kyllä mä uskon, että me voidaan myöskin niin kuin vaikuttaa julkisessa elämässä ja uskon, että kristittyjen pitäisi ottaa aktiivisempi yhteiskunnallinen rooli. Niin kauan kuin se on mahdollista, niin me voidaan vaikuttaa silläkin tavalla ja näin, että esimerkiksi poliittinen vaikuttaminen on sellaista, mitä on tosi tärkeää, että myös kristityt ovat siinä mukana ja niin haluan itsekin olla. Jos nyt ajattelet elämää taaksepäin, on monia mielenkiintoisia matkoja ja monenlaisia kokemuksia. Haluatko nostaa jotain erityistä esille, jotain sellaista sydäntä sykähdyttävää, missä kenties olet jotenkin erityisellä tavalla saanut jotain tärkeää ja ainutlaatuista kohdata ja kokea? Niitä on todella paljon niin kuin kertynyt sellaisia ihmisten kohtaamisia, mitä on ollut matkan varrella, mutta mä voisin ehkä jakaa sieltä Nairobista jotain, kun Nairobihan on valtava suurkaupunki ja toisaalta sieltä löytyy niin kuin hyvin varakkaitakin ihmisiä, upeita rakennuksia, sellaista hyvin modernia. Mutta sanotaan, että Nairobin kaduilla on noin 60 000 koditonta lasta. Eli se on ihan jotain käsittämätöntä, että sitä ei niin kuin pysty ymmärtämään, että miten tämä on mahdollista. On AIDS-orpoja, on kaikenlaista muuta. Tai sitten perheet on niin köyhiä, että näiden lasten täytyy lähteä. Ja kun me ollaan oltu niin kuin täältä Suomesta 2 tai 3 henkilöä ja sitten on ollut siellä paikallinen niin kuin kirkon tiimi ja me ollaan sitten saatu niin kuin myöskin palvella näitä kodittomia lapsia, niin sen mä voin niin kuin sanoa, että vaikka on tosi paljon tavallaan saanut tavata hyvin erilaisia ihmisiä, olla mukana sellaisissa todella upeissa tilaisuuksissa, ja, niin mä muistan sen, että kun me ollaan oltu siellä ihan siellä Nairobin kadulla ja ollaan tarjottu sitä yksinkertaista ruokaa niille katulapsille ja nähty se epätoivo ja niin kuin osa on silleen, että heillä on niin paljon sitä liimaa, mitä he ovat haistelleet tai jotain huumetta, että heistä niin kuin näkee, että he ovat ihan sekaisin ja sitten niin kuin todella kurjat ne vaatteet ja kaikki. Niin kuitenkin jotenkin mä ajattelen, että jos mun pitäisi ihan varmuudella sanoa, että mä kerran elämässäni olisin varmasti niin kuin tehnyt niin kuin Jeesus olisi tehnyt, niin mä sanoisin, että ne on niitä kertoja. Aivan. Että mä vuoren varmuudella voisin sanoa, että Jeesus olisi halunnut ruokkia ne katupojat ja ruokkia ne ihan fyysisellä niin kuin ruualla. Ja se hartaus, jolla ne pojat niin kuin seuraa vaikka rukousta, niin se on tehnyt muhun ihan mielettömän vaikutuksen. Että se on saanut mut todella niin kuin miettimään, että mitä mä ajattelen. Että ajattelenko mä, että Jumalaa voi palvella vaan, jos on asiat todella hyvin.
Kiitos haastattelusta, Susanna Kokkonen. Kiitos. Thank you.